Hei, mä oon Robert Ramstedt ja mä ajattelin kertoa lyhyesti, mistä tässä sivustossa on kyse. Vaikka sä näet siellä ja täällä ja tuolla erilaisia mainoksia ja sä voit klikata niitä ja mä saan siitä rahaa, niin se ei ole kuitenkaan tää päätarkoitus. Ideana on, että me tehdään sulle ihan oma tienaustunneli. Ja se riippuu sun kiinnostuksen kohteesta, mitä se käytännössä tarkoittaa. Onko se blogin kirjoittamista, videota. Se voi olla verkkokauppa. Tai sitten valmis affiliate-systeemi. Niin tosiaan meillä on tarjolla myös näitä valmiita ratkaisuja. Jos et halua lähteä rakentamaan ihan omaa sivustoa tai omaa henkilöbrändiä ja niin poispäin. Sä voisit aloittaa rekisteröitymällä tuohon sähköpostilistalle. Siellä saat vinkkejä ja ideoita ja vähän niin kuin tutustut tähän hommaan ilmaiseksi. Ja sit sä voit ladata ton applikaation ja sieltä sä voit voittaa erilaisia palkintoja, esimerkiksi mun konsultointia. Ja sit sillä hetkellä, kun sä oot valmis oikeesti lähteä tähän hommaan mukaan, niin sä saat kokonaisen oppimissysteemin. Sä saat tämmösen tehtävälistan, jossa vaihe vaiheelta käydään läpi, mitä sun kannattaa tehdä siellä sivustolla. Sen lisäksi sä saat tämmösen henkilökohtaisen tukikanavan tällaisessa Slack-palvelussa. Sä voit kysyä siellä mitä tahansa tienaamisen ja kotisivuihin liittyen. Ja sulle vastataan. Eli tässä ei ole kyse mistään videokurssista tai vakiomuotoisesta ota tästä paketista, vaan ihan oikeasti sulle räätälöidystä ratkaisusta. No ihan ilmasta tää ei oo, mut tällä hetkellä vielä naurattavan halpaa. Eli mukaan lähteminen maksaa 50 kuussa, ja sä voit keskeyttää koska tahansa. Mut jos sä jaksat vuoden tätä meidän systeemiä, siinä vaiheessa todennäköisesti sun sivusto on aika hyvällä mallilla, niin mä takaan, että sulla on alkanut valua sieltä tuloja. Tai sä saat nämä rahat takaisin. Mut ihan ensimmäisinä viikkoina mä en voi luvata sitä. Kyseessä on nimittäin enemmänkin maraton kuin sprintti. No niin, eli liity sähköpostilistalle ja jos oikeasti haluat vaikka jo tänään aloittaa, niin sit kannattaa ottaa yhteyttä tuohon info@tienaakotona.info. Hauskaa tätä hetkeä.